No, mua puhutteli se opetus siitä taivaan sotajoukoista, että ennen sitä kapinaa ei tarvittu soturienkeleitä, ei tarvittu taivaan sotajoukkoja, että ne tuli tämän kapinan jälkeen. Että oli tosi mielenkiintoista. Tämä opetus avasi silmät tosi hyvin tajuamaan, että mikä meidän rooli täällä maailmassa on. Ja että me eletään oikeasti keskellä sitä sotatannerta. Kannattaa katsoa tämä ohjelma. Joo, tässä oli tosi hyvä näkökulma tosiaan siihen, että miksi ihminen tarvitaan. Ja tietysti seuraavissa opetuksissa sitä avataan vielä enemmän, mutta tässä tuli jo hyvät viitteet siihen, että minkä takia ihminen on luotu. Ja innolla odotetaan, mitä jatkossa tulee sitten tämän tiimoilta lisää. Tämän opetuksen kautta varmaan moni meistä, ainakin minä, on saanut vastauksia sellaisiin kysymyksiin, joita minä olen miettinyt ihan jo nuoresta lähtien. Tämä opetus on vahvistanut tietoisuutta entisestään siitä, että mä ainakin haluan olla osa sitä valtavaa joukkoa siellä Jumalan rinnalla, seistä siellä, olla sitä joukkoa, joka on vastannut Jeesukselle kyllä, olla Jumalan puolella. Mä haluan olla osa sitä ja on vahvistanut sitä, että mä ainakin haluan seurata Jeesusta viimeiseen asti. Maksa mitä maksa, enkä koskaan päästä hänestä irti. Ja jakaa tätä mahtavaa sanomaa myös muille. Mä oon tajunnut tämän opetuksen kautta, että Jumalasta ei tule pahuutta, vaan kaikki pahuus tulee vihollisesta. Että Jumalalla on rakkautta meitä kohtaan, hänellä on hyvät suunnitelmat meitä kohtaan, mutta meistä jokaisesta käydään taistelua. Ja vihollinen haluaa voittaa meidät puolelleen. Ja mä haluan kerran olla seisomassa Jumalan oikealla puolella ja todistaa siellä, että Jumala on hyvä. Vaikka mun elämässä on tapahtunut ikäviä asioita, niin silti Jumala on hyvä aina ja ikuisesti. Ja tämän opetuksen jälkeen jokainen, joka alusta asti tämän sarjan katsoo, niin ei varmasti voi viimeisellä tuomiolla sanoa, etteikö meillä olisi oikeudenmukainen Jumala. Tämän opetuksen jälkeen, Herra, mä en voi muuta kuin kiittää siitä, että sinä olet pelastanut minut, Herra. Herra, mä tahdon seurata sinua. Herra, ja tahdon olla rukoilemassa ihmisten puolesta, Herra, että hekin pelastuisivat, Herra. Kiitos, Herra, sun suuruudestasi, pyhyydestäsi, armostasi, Herra. Kiitos, Herra. Mä haluan sanoa jokaiselle katselijalle, että mietis sellainen asia, että niin kuin tuossa opetuksessa ohjelmassa sanottiin ja Raamatussa sanotaan, että jokainen kerran joutuu polvistumaan Jumalan edessä. Ja on kaksi vaihtoehtoa. Joko sä polvistut rakkaudesta, siitä että sä rakastat Jumalaa. Tai sä polvistut siitä tietoisuudesta, että sun olisi pitänyt joskus tehdä se valinta sinne oikealle puolelle. Nyt on vielä mahdollista valita. Valita Jumala. Valita oikea tie.